Hannes, tervetuloa oikein paljon Jokereihin. Mikä oli ensimmäinen fiilis, kun kuulit, että tänne olisi mahdollista päästä? Kiitos paljon. Tietysti tosi hyvät fiilikset ja innoissaan ja odottavaisin fiiliksin kohti tulevaa. Miksi just tänne halusit tulla? On kuullut tosi paljon hyvää, että kaikki mitä on puhuttu täältä, että miten asiat hoidetaan ja pelaajat saa keskittyä vaan pelaamiseen ja muut asiat hoidetaan ihan viimeisen päälle. Ja tietysti mulle niin uusi sarja ja sitä kautta mulle uusi steppi uralla. Ja yritän tuoda ne omat vahvuudet myös tänne suoraan näkyviin ja tulla tuomaan esiin. Millaisen pelaajan Jokerit saa? Mitkä on just ne sun vahvuudet? Varmasti se monipuolisuus on mun suurin vahvuus. Että coachi pystyy laittamaan milloin vaan jäälle ja tietysti aloitukset, erikoistilanteet ja sitten se kova työ, että se on se mun juttu. Sä olit 3 vuotta pelikassin kapteeninakin tässä näin. Minkälainen mies on Hannes Björninen on noin niin kuin jään ulkopuolella? No varmasti sellainen positiivinen ja lupsakka kaveri, että tehdään, kun ollaan töissä ja hommissa, niin tehdään täysiä hommia, mutta muuten sit ollaan rennosti ja positiivisin mieli. Onks johtajaominaisuudet sulle semmosia luontaisia? Millainen kapteeni sä olit pelossa? Joo, kyllä se mulle aika luontaisesti tulee, että mä muistan jo niin kuin nuorena juniorina niin kapteenina on toiminut ja ei sitä tarvitse silleen miettiä sen ihmeellisemmin, että ehkä se on just esimerkin johtamista ja sit myös sitä sen hyvän fiiliksen luomista. Jos miettii tätä taustaa, 3 vuotta olit kapteenina, nyt sä tuut uuteen joukkueeseen. Minkälainen tilanne se on sulle? Tavallaan kuitenkin ihan uusi kuvio. Totta kai, siis mielenkiinnolla odotan sitä ja yritän olla oma itteni alusta lähtien ja tulla rohkeasti mukaan. Varmasti se on tärkeää, että tulee nöyrästi tekemään töitä, niin silloin varmaan helpottaa mennä ihan mihin vaan sä elämässä menet. Just näin. Onko lahtelaisuudessa jotain semmoista tiettyä ominaispiirrettä, mitä sä ehkä haluat tänne tuoda? No ehkä varmasti se tuonne jäälle sellaista niin kuin rososuutta ja kovaa kamppailua ja kovaa asennetta, että siihen päälle on mun mielestä hyvä rakentaa. Kuinka paljon sä oot vuosien aikana ehtinyt Jokereiden KHL-pelejä seurata? On kyllä tullut niin kuin seurattua joka kausi kyllä, aina periaatteessa kun on kerennyt. Et on ollut mielenkiintoista katsoa ja kuitenkin ollut joitain tuttuja pelaajia vuosien varrella. Ja mielenkiintoista ollut seurata pelejä. Tässä on ollut erikoiset ajat urheilumaailmassa ja maailmassa yleensäkin. Kuinka paljon sä odotat sitä, että ensi syksynä pääsee tonne Askiin ja siellä on täys halli huutamassa? Tosi paljon kyllä sitäkin. Että kyllä se on vienyt tästä kuitenkin jääkiekko-maailmasta sen periaatteessa puolet pois, kun katsojia ei ollut hallissa. Että se tuo niin ison lisän ja toivottavasti se tulee nopeasti.